Joo, aloitetaan taas uudestaan tää homma. Tähän keskelle näin ja terve, mä oon Aleksi, tai Aksu, kaikki sanoo Aksuks. Ja pitkään ollut suunnitelmissa näiden videoiden tekoa. Tää on ollut aina mielessä, että kun paljon noita autoja rassannut, autoja ja kaiken maailman kaksipyöräisiä ja noita, että tekis videoita niistä, että välillä on ihan mielenkiintoisia nuo jutut ja mielenkiintoisesti tullut ratkaistua noita asioita, tai siis ongelmia. Ja että ihan silleen, mitään tutkintoahan mulla ei oo niin autoasennuksesta tai mistään, että 2 vuotta mä opiskelin raskaan puolen asentajaksi ja jäi kuitenkin kesken, että tutkinnoltani mä oon yhdistelmäajoneuvon kuljettaja, eli ajan rekkaa, puutavara-autoa ja sieltä saa ihan oman osuuden sitten näiden vehkeiden rassaamista tuolla tien päällä ja missä nyt milloinkin sattuu jotain. Tää ei oo minkäännäköistä semmoista tutkintoa, perusosaamiseen on saanut koulusta, mutta muuten on sitten oppinut ihan vaan pelkästään YouTubeen ja tekemällä, yksinkertaisesti vaan tekemällä. Ja pienempänä tuli yleensä vaan purettua niitä tavaroita, noita vehkeitä ja sitten ei osattu kasata niitä, että nyt osataan jo kasatakin niitä vehkeitä, että ei aina vaan pureta vaan niitä kokonaan. Mulla on tossa 2 Bemaria, 1 Volvo ja Golfi, mikä on niinku käyttöautona tällä hetkellä tuo Golfi. Suunnitelmissa olisi vaihtaa Golfi tuohon Volvoon käyttöautoksi, mutta se osoittautui tuo Volvo vähän ruosteisemmaksi mitä nyt odotinkaan, mutta katsotaan mitä nyt sille keksitään. Tehdään se kuitenkin loppuun ja hankitaan leima siihen ja näin. Bemareista sen verran, että toinen on E92 07 vuoden automaatti 335i eli 3 litran tuplaturbohömpötys, eli siinä on N54 B30 moottori, kyllä. Moottori, joka on maailmankuulut siitä, että se on todella vikainen moottori, mutta sen kanssa on ihan hyvin pärjätty tässä nyt kuitenkin, että on ihan toimiva kampe tällä hetkellä. Sitten löytyy E36 Sedani 325i ja taustalla näkyy se moottorikin ja se on purettuna ihan kokonaan atomeksi se Bemari ja siihen pitäisi heittää just tuo moottori. Yhden ahtimen kerran, tommosen pulsariahtimen ja sitten kaikki muu hömpötys siihen vielä ympärille, eli kaikki moottoriohjaukset ja sun muut jutut. Se on ollut tässä jo yli 3 vuotta palasina tossa, että tällä hetkellä se on tuolla tallissa nyt vihdoin. Ja alustan osia pitäisi käyttää pulverissa tai hiekkapuolustuksessa ja sitten pulverissa ja sitten jonkunnäköiset penkit sisälle ja ZF 5-lovinen, se on jostain 320D:stä se vaihelaatikko ja se tulee suunnilleen olemaan se tehotavoite joku siinä 500-506 väliin tähdätään, että siihen väliin on aikomukset ja että siinä vaiheessa varmaan leviää se laatikko sitten ekana tai sitten moottori, jompikumpi. Mutta video näistä omista kommelluksista. Aika paljon itse on päivittänyt silleen omaa Priva My Storya tälleen, että minkälaista säilystä tuossa välillä on ollut ja ihan hyvin on onnistuttukin. Ja tekemällä oppii, se on aina ollut vähän semmonen mun periaate, että ei sitä oikein muuten opi kuin tekemällä vaan. Sitten tossa ensi kesänä ainakin vähän veneprojektia ja sitten just niitä Bemareita katsella. Että hommaa löytyy ihan varmasti, että mistä voi tehdä sitten videoita ja autohakureissusta tietenkin jotain videoa aina sitten, jos
sattuu, tai no ei pelkästään autoja, vaan kaikkia moottorivehkeitä, mitä satutaankaan itse tai kavereiden kanssa hakemaan, niin varmasti tehdään sitten video niistäkin, että varmasti näkyy paljon sitten omiakin kavereita näillä videoilla, että kun rassataan näitä vehkeitä ja näin. Tää ei mulla mitään muuta, että tää oli tämmönen esittelyvideo vaan näitä juttuja. Mulla on seuraava video jo tiedossa ja tilaa, tykkää, kommentoi video ja kerro omia mielipiteitä ja että mitä kannattaisi tehdä ja mielipiteitä kuunnellaan ja näin ja ei mulla muuta. Katsellaan sitä ensi videon parissa. Jep.